Me ollaan kokoonnuttu tänne päästäksemme osalliseksi Herran pyhästä ehtoollisesta. Ja ehtoollissaarnan aiheeksi olen valinnut teeman nimeltä ehdoitta antautuminen. Ja tässä käsittelen tämä kohtalaisen lyhyt saarna, että me päästään sitten tähän varsinaiseen ehtoolliseen siihen osuuteen. Käsittelen tässä Jeesuksen kolmea viimeistä lausetta ristillä. Ja ensimmäinen niistä löytyy Markuksen evankeliumin luvusta 15 jakeesta 34. Kun Jeesus toteaa siellä Golgatan keskimmäisellä ristillä, että Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Ja Jeesus koki tässä isän hylkäämisen, vaikka Jumala seurasi etäältä näitä Golgatan tapahtumia. Ja taivaan enkelit hämmästeli maailman kaikkeuden suurinta tapahtumaa, eli syntien sovittamista. Toinen Jeesuksen lause ristillä löytyy Luukkaan evankeliumin luvusta 23 jakeesta 46. Siellä Jeesus sanoi: Isä, sinun käsiisi minä uskon henkeen. Jeesus antautui ehdoitta isälle. Ja kolmas Jeesuksen lause ristillä löytyy Johanneksen evankeliumin luvusta 19 jae 30, kun Jeesus sanoi sanat: Se on täytetty. Ja se tehtävä, joka Jeesukselle annettiin, oli tullut päätökseen nyt. Sanat: Se on täytetty, päätti sen sovitustyön. Ja vaikka Jeesus jatkaa sitä meidän syntien poispyyhkimistä siellä taivaan temppelissä, taivaan pyhäkössä, niin kuin hebrealaiskirje kuvailee, niin se esikuva tästä löytyy Vanhan testamentin kolmannesta Mooseksen kirjasta luvusta 4 jakeesta 4, jossa pappi laski kätensä virheettömän syntiuhrin pään päälle. Ja siten synnit siirrettiin nimenomaan sen syntiuhrin päähän, sen päähän. Ja Vanhan testamentin pyhäkköpalveluksessa käytetty syntiuhri viittasi tietysti Jeesukseen ja hänen täydelliseen sovitukseen ja virheettömään uhriin siellä Golgatan keskimmäisellä ristillä. Siis Jeesuksen päähän, jossa sijaitsee aivot, tunne, ajattelu, persoona, moraali, mieli, arviointikyky ja luonne. Sinne siirrettiin synnit ja kaikki synnit, joita koskaan on tehty. Koska vain sillä tavalla meidän synnit voitiin sovittaa. Meidän synnit siirrettiin Jeesuksen pään päälle. Jesaja 53 ja 5 sanoo: Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi, ja hänen haavainsa kautta olemme parantuneet. Jeesus kuoli siihen, että meidän synnit langetettiin hänen päällänsä. Jeesus ei kuollut fyysiseen rasitukseen tai kipuun, joka syntyi siitä itse ristiin naulitsemisesta.
eikä hän kuollut siihen, että sotilas puhkasi keihäällä hänen kylkensä. Hän oli jo kuollut tuolloin. Johanneksen evankeliumi 20:33 ja 34 sanoo, sotilaat näkivät, että hän oli jo kuollut. Ja nyt kun me siirrytään tähän ehtoollistilaisuuteen, ja kun murran leipää ja me syödään se, niin muista se, että Jeesuksen ruumis murrettiin meidän syntiemme tähden, että meillä rauha olisi. Ja kun kaadan viiniä maljoihin ja sitä tuodaan meidän nautittavaksemme, niin muista sitä, että sen viinin vuoksi on täytynyt musertaa rypäleitä. Ja se kuvaa myös sitä, että Jeesuksen ruumis muserrettiin, jotta veri saatiin vuodatettua. Ellen White kirjoittaa Alfa ja Omega sarjakirjasarjan viidennessä luvussa, viidennessä kirjassa sivulla 214, että kaiken tämän täytyi tapahtua. Kun otamme vastaan leivän ja viinin, jotka kuvaavat Kristuksen murrettua ruumista ja vuodatettua verta, otamme ajatuksissamme osaa yläsalin tapahtumiin. Kuljemme läpi puutarhan, jonka on pyhittänyt maailman syntien kantajan tuska. Näemme taistelun, jonka avulla meidät sovitettiin Jumalan kanssa. Kristus on ristiinnaulittuna keskuudessa. Ehtoollinen on muistojuhlan lisäksi osallisuutta Kristuksesta itsestään. Ja meidän tulee muistaa se, että Kristus asetti tämän toimituksen, jotta se puhuisi meidän sydämellemme Jumalan rakkaudesta, joka on ilmaistuna meidän hyväksemme. Meidän sielumme ja Jumalan välillä ei voi olla yhteyttä muutoin kuin Kristuksen kautta. Kristuksen rakkauden täytyy saada vahvistaa ja lujittaa veljien ja sisarten välinen yhteys ja rakkaus. Kristuksen täytyy mennä kuolemaan ennen kuin hänen rakkautensa saattoi täysin vaikuttaa meidän hyväksemme. Vain hänen kuolemansa ansiosta voimme iloiten odottaa hänen toista tulemistaan. Hänen uhrinsa on meidän toivomme perusta. Ja sille meidän on perustettava meidän uskomme. Herramme on sanonut, ellette syö ihmisen pojan lihaa ja juo hänen vertansa, ei teillä ole elämää itsessänne. Sillä minun lihani on totinen ruoka ja minun vereni on totinen juoma. Leipä, jota syömme, on saatu hänen murretun ruumiinsa hinnalla. Kristus sanoo, joka syö minun lihani ja juo minun vereni, sillä on iankaikkinen elämä. Jeesus sanoo, joka syö minun lihani ja juo minun vereni, se pysyy minussa ja minä hänessä. Niin kuin isä, joka elää, on minut lähettänyt ja minä elän isän kautta, niin myös se, joka minua syö, elää minun kautta. Rukoillaan. Taivaallinen hyvä Isä, Herramme Jeesus Kristus, me kiitämme siitä etuoikeudesta, joka meillä on tänään, kun Jeesus pesee meidän syntimme pois. Kiitos siitä, Isä, että Jeesus riittää, että me saamme uskoa syntimme sovitetuksi ja pois pyyhityksi, kun me nöyrin sydämin tuomme ne sinun eteesi, Herra. Auta, että me myös pysyisimme siinä sinussa, Jeesus, että me unohtaisi sitä äärimmäistä rakkauden osoitustasi, kun kuolet meidän syntiemme puolesta. Rakkaanvapahtajamme, Jeesuksen nimessä ja veressä. Aamen.